No niin, nyt aloitetaan oikein Jeesuksen nimessä. Jumala, armoa ja rauhaa kaikille siellä, myöskin siellä TV- ja tietokoneiden ääressä. Oikein väkevästi olkaa siunattuja ja tervetulleita. Annetaan oikein aplodit niille, jotka kuuntelee siellä tietokoneen äärellä. Jeesus on väkevästi läsnä siellä, missä kansa kokoontuu hänen nimessään. Ja nyt on tosi tärkeää tänä päivänä, että me kokoonnumme Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja aloitetaan tämä kokous kuitenkin ihan silleen kevyesti ja annetaan tämän meidän Helenan tulla lapset toivottamaan tervetulleeksi pyhäkouluun. No niin, rauhaa munkin puolesta. Ja Jeesus on ylösnoussut. Amen. Eikö vaan, vai? Amen. Totisesti hän on ylösnoussut. Ja lasten kirkossa tänään puhutaan siitä, kuinka Jeesus nousi haudasta. Kuolema ei voinut pitää Jeesusta, kun Jeesus oli synnitön. Eikö ole mahtava? Ja tätä kautta meillä on jokaisella mahdollisuus tulla Jeesuksen luokse ja tulla taivaskelpoiseksi. Ja tietysti me puhutaan Raamatusta lapsille ja teksti on, Jeesus tuomitaan ensin ja sitten Jeesus kuolee ristillä ja myös haudataan ja nousee ylös kirjoitusten mukaan. Ja vielä yksi asia ennen kuin me istutaan lasten kanssa vähän aikaa tässä kokouksessa mukana, että me halutaan olla tässä ihanassa Pyhän Hengen ilmapiirissä mukana vähän aikaa, ennen kuin me mennään meidän tapahtumaan tuonne alas. Ensi lauantaina 15. päivä meillä on Youth Kitchen. Ja huomio, se on 11 ensi lauantaina, sen takia kun ruotsalaiset haluaa sisään 2 sinä lauantaina. Sen takia me aloitetaan tuntia aikuisemmin kuin normaalisti. Hyvä teidän tietää, te vanhemmat, jotka tuotte lapsia tähän tapahtumaan. Ja eipä muuta. Ole hyvä. Puhun nyt vähän aikuiselle. Ihan pikkusen. Mä en malta olla mainitsematta yhtä asiaa nyt, kun Janne Tiainen on täällä, niin kuin me kaikki tiedetään saarnaamassa tänään. Niin Janne on samanikäinen meidän pojan Markuksen kanssa ja he oli muun muassa kerran lomalla yhdessä meidän kanssa. Ja toinen puhui koko ajan ja toinen lauloi koko ajan. Ja me profeetallisesti sitten annettiin heille nimet Topelius ja Sipelius. Ja näin siinä kävi, Janne sen kun puhuu ja Markus sen kun laulaa tänä päivänä. Oikein ihana nähdä sua, Janne, täällä. Oikein tervetullut mun puolesta myös. Mutta ihan tämmöisiä tylsiä ilmoituksia nyt tähän alkuun, ettei me missata mitään. Ohjelmaryhmän kokous on torstaina Vestbergissä. Huomioikaa kaikki, jotka olette tässä mukana. Ja sitten 22. päivä meillä on naisten päivä Möbelkodenissa. Ja nyt joku sanoi, että kun sinne on niin hankala mennä. Mutta mä lupaan, sinä, jolla on hankala mennä, niin mä järjestän sulle kyydin. Kukaan ei voi sanoa, että se oli nyt kyydistä kiinni. Ja mä tiedän, että siellä on tosi mielenkiintoista ohjelmaa ja asiaa ja yhteisoloa, että sinne kyllä kannattaa lähteä. Ja sitten 30. päivä, tasan 2 viikon päästä tästä, meillä on konferenssipalaveri. Te kaikki tiedätte, että meillä on konferenssi tulossa silloin Hela-viikonloppuna toukokuussa. Ja nyt te kaikki, joiden kanssa mä oon jo etukäteen puhunut, emännät ja sielunhoitajat ja vahtimestarit ja ketä onkin, niin tulkaa mukaan kokouksen jälkeen välittömästi silloin 30. päivä, niin pidetään palaveri, katsotaan, että kaikki on ojennuksessa. Ja sitten pikkusen ennenaikaisi ilmoitusta, 6.–7. toukokuuta on meillä vierailulla Pirkko Vesavaara. Ja te tiedätte, haluan armoitus muun muassa rukoilla sairasten puolesta, että kaikki teki siellä netin ääressä, huomioikaa tämä, menkää meidän kotisivulle ja tarkistakaa nämä tiedot ja laittakaa ne almanakkaan ylös. Kiitos mun puolesta. Minun nimeni on siis Kristiina Lindström ja olen tämän seurakunnan jäsen. Ja minulle on annettu etuoikeus ja vähän jännittää, kun on täällä pöntön takana ja sali on täynnä uskovia ihmisiä, rakkaita sisaria ja veljiä Kristuksessa. Minä voisin ottaa tähän
nämä ihan ensimmäisenä aloitetaan näillä rukousaiheilla, koska rukousaiheet, jotka tänne on kirjoitettu, ne on tosi tärkeitä tänä päivänä. On paljon hätää ja tuskaa ympäri maailmaa ja sotia ja sotien melskeitä, mutta taivaan Isä on ainoa apu meille tässä asiassa. Rukousaihe Meri ja Henry Algrenin puolesta, että Jeesus koskettaa parantavalla voimalla. Jeesus, me kiitämme sinua siitä, että Meri ja Henry saavat tässä hetkessä olla aivan kuin sinun kämmenelläsi. Herra, sinun veresi puhdistakoon, Herra, kaikesta, mikä Herra siellä on terveyden alueella, Herra. Kiitos, Herra, että sinä, Herra, oikein virvoitat sairauden voiman, veresi voimalla ulos noista ihmisistä. Kiitos, Herra, että sinulla on valtavoima ja kunnia. Sinä olet kaiken yläpuolella ja sinulta tulee terveys meille. Apu tulee ylhäältä Jeesuksen nimessä. Kiitos, aihe, kokeet, jotka otettiin, oli puhtaat, ei ollut syöpää. Sisarseurakunnasta. Me kiitämme Jeesus sinua, että sinä olet koskettanut sisarta ja nuo sairauden voimat on murrettu, Herra. Syöpäsolut on murskattu, Herra. Sinä olet ne valmistanut siellä Kolkatan keskimmäisellä ristellä ja siellä, Herra, siellä armon alttarilla sinun veresi voimalla ottanut pois syövän sisaresta Jeesuksen nimessä. Kerttu Keinosen on terveiset seurakunnan ja hän kiittää esirikouksista. Me muistamme myöskin Kerttu Keinosta ja me otamme kiitokset vastaan. Me muistamme hänen työnsä tämän seurakunnan keskellä. Herra, siunaa Kerttua siellä kotona. Anna oikein pyhän hengen voimaa ja voitelua sisarellemme jokaiseen elämänpäivään Jeesuksen nimessä. Kiitos, aihe. Veljeni puolesta esitettiin rukouspyyntö viime sunnuntaina. Hän oli saanut infraktin, mutta toipunut on ja kotona. Kiitos, Herra, tästäkin, että sinä olet koskettanut veljen sydäntä ja hän saa iloita ja riemuita siitä, että hän saa jatkaa matkaa sinun kanssasi, Herra, ja perheensä kanssa. Ylistys siitä, mitä olet tehnyt. Naapurimme puolesta hän on todettu imusolmuken syöpä, suuri hätä. Herra, sinä näet tuon naapurin. Herra, sinä näet tuon syövän. Herra, sinä olet sairauden tuttava ja kipujen mies. Me julistamme oikein Jeesuksen veren voittovoimaa tämän naapurin elämään niin, että sairaus väistyy Jeesuksen nimessä. Kätke armoa ja rakkauteen tuo henkilö, Herra, ja anna hänen oikein tuntea, että hänen puolestaan juuri nyt rukoillaan. Ja Jeesus on hänen luonaan näkymättömänä voimana, Herra, ja koskettaa. Jeesus, kiitos, että sinä sen teet. Nyt meillä on laulamassa 4-korhosen trio, vai onko se? Mutta ihan mahtava 4-korhosta. Jukka, Riitta, Lauri ja Eija saavat tulla nyt laulamaan meille 2-1 laulun. Sen jälkeen lapset lähtevät sitten kirkkoon. Tässä olisi tarkoitus, että kaikki laulaa mukana. Pyhä, pyhä, pyhä. Ja jos jaksatte, niin seissä vaan. Se on niin mahtipontinen laulu. Kiitokseen.
jatkoksi niin uhrilaulu. Numero 111. Mä ajattelin tähän alkuun lukea Jesajan kirjasta 53:3-5. Hän oli halveksittu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden. Runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha. Ja hänen haavojensa kautta me olemme parantut. Tämä paikka kertoo aika paljon siitä, mitä Jeesus ristillä teki juuri meidän puolestamme. Hän kantoi kaikki meidän sairautemme. Hän antoi henkensä meidän edestämme. Hän on ylösnoussut, että meillä tie olisi taivaan kotiin. Jokainen meistä voi kysyä itseltään, olenko minä tehnyt tarpeeksi.
olenko minä ajatellut koskaan niitä, jotka sairastavat tai tarvitsevat apua? Olenko minä vain täyttänyt omaa säkkiäni ja tykännyt, että aivan mahtava painaa tosi kovasti, sillä kivasti, kun kaikki tulee vaan minulle. Jokainen meistä tarvitsee joskus apua. Jokainen meistä tarvitsee joskus olkapäätä, mihin nojata. Jokainen meistä tarvitsee nähdä hätä tässä ajassa. Me elämme ajassa, jossa vain murhahenkin tuntuu lisääntyvän. Ja kaikki kauheus lisääntyy ja kaikki kauniit arvot painetaan jalkoihin. Nyt jos koskaan meidän on kaikkien otettava ja alettava tekemään työtä oman seurakunnamme eteen. Mä haluan lukea teille tähän yhden runon, joka tuli mulle mieleen tuossa, kun mä ajattelin seurakuntaa ja palvelusta ja sitä, että jokaisella pienemmälläkin, joka tuntee itsensä hirveän kurjaksi ja onnettomaksi, juuri niillä erikoisesti on paikka seurakunnan työelämässä. Se, jolla on ollut huonosti asiat, voi kertoa, miten niistä hyvistä, huonoista asioista toivuttiin Jeesuksen avulla. Kysytkö palvelushintaa? Kysytkö palvelushintaa? Kysytkö, kuinka se kannattaa? Nousetko vastarintaan, jos et ajassa arvoa saa? Riittääkö, että saat olla Jumalan vainiolla? Mikä on suonut sut tähän? Mikä on vaikutin lähtöösi sun? Riittääkö ajassa vähän askeleet unohdetun? Riittääkö riemuksi Jumalan tie, vaikka se itkuihin vie? Suurta on kutsumustyötä kantaa, suurta hengessä palaa, armoa kaikessa antaa, itkeä itkunsa salaa. Kerran kerran taivaan kodissa kyyneleet on poissa. Riemuiten astukaa työhön, varisee vaipuvat tähkäpäät. Päivä jo painuvi yöhön. Illan hämyssä vielä näet. Korottaa kortta, arasti hiljaa, korjata aittoihin Jumalan viljaa. Tämä on meidän rakkaan Hilja Aaltosen kirjoittama runo. Hän todellakin pani koko sydämessä näihin runoihin, mitä hän meille jätti perinnöksi. Ja mekin voimme kaikki olla jättämässä oman jälkemme seurakunnan keskellä. Yritetään olla niin, että vaikka joku tykkäisi, että mä oon tosi ärsyttävän tyyppi, niin yrittäkää rakastaa minuakin. Jokainen meistä on rakkauden arvoinen. Jokainen meistä tarvitsee joskus olkapäätä, mihin nojata. Jokaisella on paikka oman seurakunnan keskellä. Ottakaa se paikka. Antakaa panoksenne seurakunnan niin, että seurakunta kukoistaa ja kasvaa. Ja voimme olla varmoja siitä, että silloin pystymme ottamaan vastaan sen, mitä tulossa on. Ja mä uskon näin, että Jeesuksen käsi on meidän päällämme kaikissa niissä elämäntilanteissa, mihin elämä meidät johtaa. Nyt, jos saan pyytää 4 korhosta, ja täällä on luvattu meille 2 laulua, ja sen jälkeen Janne Tiainen, pastori, tulee julistamaan meille Jumalan sanan.
Yksi ainoa. Yksi ainoa jää, kun kaikki muu pois haihtuu. Se Herran armo on ja laupeus, kun maallinen loisto tukkas kerran vaihtuu. Ja luona Herran alkaa päivä uus. Yksi ainoa jää, kun armo yksin riittää. Uhrista Jeesuksen mä tahdon kiittää. Yksi ainoa vaan, ei syytä pelkohon. Jumalan armo mittaamaton. Yksi ainoa jään, niin pahan vallat estää. Se ristin työ ja veren voima on. Ei toimemme työt voi Herran eessä kestää. Ei omat voimat johda voittohon. Yksi ainoa jää, vain armo yksin riittää. Uhrista Jeesuksen mä tahdon kiittää. Yksi ainoa vaan, ei syytä pelkohon. Jumalan armo mittaamaton. Yksi ainoa jää, niin johtaa kotiin saakka. Pelastus valtava, halleluja. Se kylliksi on, ei paina synnin taakkaa. Kun Jeesus kuoli puula Golgatan. Yksi ainoa jää, vain armo yksin riittää. Uhrista Jeesuksen mä tahdon kiittää. Yksi ainoa vaan, ei syytä pelkohon. Jumalan armo mittaamaton. Mä toivon vasta, että nämä aplodit menisivät sinne, missä äiti on tänä päivänä. Äiti lauloi meille näitä lauluja, sen tähden minä olen uskossa. Bye.
Jeesus Kristus on ylösnoussut. Jeesus Kristus on ylösnoussut. Totisesti hän on. Me saadaan tänään oikeasti juhlia ja muistella uskomme tärkeintä tapahtumaa. Tärkeintä meille on, että Herramme Jeesus kuoli meidän syntimme puolesta. Mutta monella tavalla, että siitä tuli se tärkeä asia, että siitä tuli merkittävä asia meille, oli, että hän nousi kuolleista. Hän ei jäänyt sinne hautaan. Jos hän olisi jäänyt hautaan, niin se kuolema olisi ollut täysin turha ja merkityksetön. Sitä me saadaan tänään juhlia ja muistaa, mitä Herra on tehnyt meidän puolesta. Ja sen takia me ollaan täällä. Ja toivoa sitä, että hän voisi tehdä myös meille kullekin aina silloin tällöin pientä ylösnousumuksen ihmettä meidän sydämessä. Ennen kuin mä lähden tuohon saarnaa, mä voisin kertoa hieman itsestäni. Eli tuossa tuli esiin, että mä oon Tiesi Janne, ja mä oon tuon harmaapäisen miehen poika tuolla takana, ja tuon kauniin naisen poika, kun tässä takana istuu Teta ja Reijon lapsi. Ja mä oon tämän seurakunnan kasvatti, vaikka mä oon ollut jo aika kauan poissa täältä näin. Ja mun samalla näyttää mun, tuosta taitaa vaan kaksi mun ihanaa niin kuin jälkipolvea, ja nuorin on tuolla lastenkirkossa, niin haluaisin neljänaan vilkuttaa vähän ihmisnäkeä teidät. Mä tykkään tehdä noloa juttuja, niin kokee sen hirveän kiusallisena. Mitä nolompi voi olla, ja se kuuluu se isyyteen olla vähän hieman nolo. Niin mulla on kolme upeata lasta. Ja. Mutta että mä muutin jo täältä Tukholmasta. Nyt loppukesästä tulee 23 vuotta sitten. Se tarkoittaa omalla kohdalla, että mä oon kohta puolet elämästäni asunut Suomessa. Ja mun piti muuttaa sinne vaan 3 vuodeksi. Mä en ole koskaan ollut hirveän hyvä matematiikassa. Mutta mä päädyin Suomeen opiskelemaan, koska mä tein semmoisen tempun, kun mä uudistuin ja tulin uskoon. Että mä jossain vaiheessa sanoin, että hei rakas taivaallinen isä, mitä sä haluut mun elämästä? Hei, tuu sä mun elämää, rupee sä johdattaa mua. Mä haluan lähteä minne ikinä sä haluat. Ekan päädyin Ruotsin raamattokouluun, lähetyskouluun ja sen jälkeen tuli sellainen kutina vähän, että aika muuttaa Suomeen ja lähti isokirjaopistoon opiskelemaan. Ja silleen nöyränä poikana niin mä pohdin, että no okei, mä en tiedä mitä Jumala haluaa, että mä en tekee tämän raamattotutkinnon ja sitten mä hankin itselle oikean ammatin ja fiksan filmat, ehkä päädyin vanhemmistoon joskus. Mutta jossain vaiheessa Jumala otti kiinni siitä aika reippaasti koppia musta ja rupesi puhumaan pastoritöistä, että lähdet pastoriksi. Ja mä rukoilin ja opiskelin ja jossain vaiheessa hyvänä helluntalaisena mä olin opiston saunassa yksinä ja rukoilin ja puhuin kielillä ja kysyin Jumala, mitä sä oot tämän isona? Niin sitten kuulin vaan sen pikkuisen äänen, että joku olisi tullut mun vierelle, joka tökkäsi mun kylkeen ja sanoi, en kerro vielä. Ja eka mä olin hirveän pettynyt, että häh, mitä ihmeet, Jumala puhuu mulle, sanoi, että ei kerro vielä. Ja pikkuhiljaa mä oivalsin, että ajattelis Jumala olisi sanonut, että en tiedä vielä. Että hän vaan sanoi, että mä en kerro vielä. Mikä lohdutuksen sana? Että ei kerrota vielä, koska mä olisin muuten säätänyt varmaan asiat ja asiat olisi mennyt päin seinää. Ja tästä meni joku hetki. Rukoilin, opiskelin ja me oltiin jo siinä vaiheessa tavattu vaimoni kanssa, jonka takia mä jäinkin sitten pysyvästi Suomeen varmaan ja Jumalan johdatuksesta. Niin rukoiltiin ja pohdittiin ja mä valmistuin melkein koulusta ja rukoilin sitten jossain kohtaa ihan tympääntyneenä kotona. Mä olin tajuksesta appivanhempien kotona. Mä olin jotain hakemassa heidän luotaan. Ja mä rukoilin, että rakas taivaan isä, ohjaa ja johdata meitä jonnekin. Koska mä oon just valmistumassa
mun ison kirjan kautta tutkinnon kanssa, että mä olisin valmis palvelu täysaikaisen seurakuntatyöhön. Ja siinä vaiheessa ympäri sanoin, Jumala, avaa joku ovi pääkaupunkiseudulta. Mä en halua maaseudulla. Ja samalla mä avasin ristinvoiton ja siinä oli ilmoitus, että Espoon helluntaiseudun etsii nuorisopastoria. Ja siihen asti mä olin ollut koko ajan sitä mieltä, että mä en missään nimessä halua nuorten kanssa tehdä duunia. Koska tiedät, minkälainen toi tyyppi on. Karismaattinen ja ulospäin suuntautuva ja tapahtuu tosi paljon, tekee hyvää nuorisotyötä. Ja mä ajattelin, no en mä semmoinen. Sitten mä katsoin muita nuorisotyöntekijöitä, ne oli niin raflaavia, ulospäin pursuvia. Sitten mä katsoin, että en mä aikaan noiden kanssa voi kilpailla. Ja sitten mä katsoin siskoni ja hänen miestäkin nuorisotyötä samaan aikaan. Ja mä pohdin, että se ehkä riittää johonkin perheeseen ja sukuun. Mutta sitten mä näin sen ilmoituksen, niin mä koin just siihen tilanteeseen kutsun, just siihen seurakuntaan. Ja mä katsoin sen muutaman sekunnin, ohops, sinne mennään. Ja siellä mä sain palvella 10 vuotta ja tehtiin Marianan kanssa yhdessä töitä siellä. Ja sitten työt loppui ja mä oon sen jälkeen opiskellut yleistä kasvatustiedettä ja huokan yläkertaa, että mitä seuraavaksi tai vai isä. Ja me siirryttiin helluntaiseudun vapaakirkon puolelle ja mun vaimo on siellä lapsia varhaisnuorisotyöntekijänä ja kohta puoli saa tuon pastoripolkansa valmiiksi myös pastorina. Ja musta on tulossa pastorin puoliso ja kohta puoli. Herra on hyvä ja antaa meille vaan parasta, mitä tarvitaan. Joku kaitsii mua ja auttaa minua kehittymään ihmiseksi. Ja mä ajattelin, koska nyt on pääsiäinen ja ydin asiamen uskossa löytyy monella tavalla Johanneksen evankeliumista 3:16. Siinä sanotaan se, että siellä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, jotta yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen. Se on meidän uskoni kehän ytimessä. Ja me osataan suurin osa, osataan toi kohta, jos joku kysyy, että mikä meidän pelastuksen tie, uskomalla Herran Jeesuksen, sinä pelastut. Eikö niin? Mutta mä haluaisin lukea teille yhden kohdan Raamatusta, ennen kuin mä lähden tuohon pääkohtiin kahlaamaan teidän kanssa läpi. Mä ajattelin tuon kolossalaiskirjeen, mikä on aika vahva uskon tunnustus oikeastaan, mikä Paavali kirjoitti. Kolossalaiskirje 1:15-20 taisi olla. Ja nyt muuten pakko tehdä tämmöinen juttu. Kuinka ne tässä kärsii ikänäystä? Että on vähän niin kuin liikettä, että näette jotain, niin mulla on ruvennut tulemaan semmoinen tässä keski-iän tullessa, että mä en niin näe oikein hirveän kauaksi tällä hetkellä, enkä hirveän lähellä. Niin suokaa anteeksi, mä otan pois, mä näen mitä mä luen teille. Tosta noin. Hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen, ennen koko luomakuntaa syntynyt. Hänen välityksellään luotiin kaikki mitä on taivaissa ja maan päällä. Näky vai näkymätön, valtaistuimet, herruudet, kaikki vallat ja voimat. Kaikki on luotu hänen kauttaan ja häntä varten. Hän on ollut olemassa ennen kaikkea muuta. Hän pitää kaiken koossa. Hän on myös ruumiin pää ja ruumis on seurakunta. Hän on alku. Hän nousi esikoisena kuolleesta, jotta hän olisi kaikessa ensimmäinen. Jumalakin hyväksi antaa kaiken täyteyden asua hänessä sekä hänen välityksellään tehdä sovinnon. Ja hänen ristinsä verellä vahvistaa rauhan kaiken kanssa, mitä on maan päällä ja taivaissa. Toi on Jeesus. Ja jollain tavalla niin mä pohdin sitä, että... Upsista, toi lähtee keikahtamaan. Mutta mä teen semmoisen, että mä laitan Raamatun nyt tohon noin. Koska mulla on tossa... Mä oon niin kova säätää muuten, niin mä oon kirjoittanut Raamatun paikat tuohon mun paperille. Mä pysyn paremmin sen kanssa mukana siitä, että jos mä jokaisen sivun aina kääntää, niin mä yhtäkkiä luon jossain kohtaa väärän paikan. Ja sitten mulla olisi joku lappu välissä, niin sekin tippuisi onnekin. Mutta Jeesus on kantanut kaikki meidän synnit ja kaikki mitä on luotu hänen kauttaan ja häntä varten. Ja mikäli tämä ylösnousemus ei olisi tapahtunut, niin tähän koko juttu olisi aika turha. Silloin kaikkea meitä joudutaan vetämässä kohti Kristusta, eikö oikein? Ja mä ajattelin mennä pikkusen muutaman pääkohdan kautta tätä saarnaa eteenpäin.
vähän semmoista, mitä tapahtui silminnäkijöiden elämässä, ketkä näki Jeesuksen. Oliko niitä ollenkaan? Ketä nämä henkilöt oli? Kenties. Ja mitä tavallaan se ehkä tarkoittaa meidän kohdalla, koska me ei olla nähty ylösnoussutta Herraa sillä tavalla kuin apostolit näki. Ja minkälaisen muutoksen se ehkä voi saada meissä aikaa. Mä ajattelin, että mä kahden pääkohdan kautta yrittää jotain ajatusta jakaa teidän kanssanne. Ja toivottavasti te saatte siitä hengestä antia. Ensimmäinen pääkohta ja ensimmäinen raamatun paikka, mikä mä haluan lukea teille, on toi ensimmäinen korintilaiskirja 15:3-8. Me voitaisiin lähteä niin puhumaan ylösnousemuksesta niin perinteisen raamatun tekstin kautta, mitä evankeliumissa löytyy, naiset tuli haudalle. Me voidaan lähteä sen kautta, että Jeesus kävelee Emmauksen tietä pitkin. Tai sitten ottaa siitä, miten Pietari juoksee hirveät vauhtia haudalle ja nähty, että Johannes tulee vähän niin hitaammin perästä. Siinä voisi olla monta eri kohtaa, miten voitaisiin lähestyä näitä silminnäkijöitä, mitä tapahtuu. Mutta nämä Paavalin sanat korintilaiskirjeestä on jollain tavalla aika huikeita. Siinä on niin monta ulottuvuutta tässä raamatun paikassa, että kannattaa kuunnella tarkkaan. Ennen muuta annoin teille tiedoksi tämän, minkä itse olin saanut vastaanottaa. Kristus kuoli meidän syntiemme vuoksi niin kuin oli kirjoitettu. Hänet haudattiin, hänet herätettiin kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu. Hän ilmestyi Keefakselle ja sitten niille 12. Sen jälkeen hän ilmestyi samalla kertaa yli 500 veljelle, joista useammat ovat yhä elossa, vaikka jotkut ovatkin jo nukkuneet pois. Tämän jälkeen hän ilmestyi Jaakobille ja sitten kaikille apostoleille. Ja viimeksi kaikista hän ilmestyi minullekin, joka olen keskosena syntynyt. Niin tässä on jo monta asiaa. Jees ilmestyi. Se ei kerro kaikkea. Tämä kohta ei mainitse sitä, että naiset olisivat olleet ekan haudalla. Mutta on se, mitä on laittanut paketin kasaan, että ihmiset on voinut pitää sanomaa Jeesus Kristuksesta tai ylösnousemuksesta luotettavana. Miettii sitä, että siinä mainitaan ekana Keefas, ne 12, ja sitten 500 veljeä. Niitä on ollut aika paljon ihmisiä. Miettii vanhaa Jerusalemia, kuinka paljon siellä on asunut ihmisiä, kuinka paljon niitä Jeesus ympärillä ollut henkilöitä, niin ainakin 500 veljeä. Ja me tiedetään vielä kaiken lisäksi tämä maailma, missä ne eli, niin siinä ei hirveästi ehkä naisia mainittu. Että siinä saattanut olla niin vielä enemmän niin ihmisiä, jotka on nähnyt ylösnousen Herran. Se on aika niin todistusaihe, eikö olekin? Ja tuossa Paavali kirjoittaa sitten, että monet heistä ovat vielä elossa. Niin se viittaa vaan, kun Paavali kirjoittaa korintilaisille, niin se on, sanoo siinä samalla tekstissä, että hei, jos et ihan uskon tähän hommaan, mä sain tämän perintönä, mulle kerrottiin, mä tulin uskoon, mä menin Jerusalemiin, mulle kerrottiin, hei, mitä on tapahtunut. Hänet kerrottiin, jaettiin suullisesti tästä kertomus, mitä on tapahtunut. Hän sai itse nähdä myös, hän tiesi, että hän oli kohdannut elämän Jeesuksen Kristuksen silloin siellä Damaskoksen tiellä. Ja sitten hän tietää ne 500 henkilöä ja hän kirjoittaa korintilaisille. Ja Korinttihan tunnettu seurakunta, ei niin seurakuntana esikuva millään tavalla, koska se on aika niin ongelmaseurakunta. Mutta siellä toimi kaikki hengen armolla, että hän laittaa ne viestin, hei, te voitte luottaa tähän sanomaan. Te voitte mennä kysymään keltä tahansa näistä 500 henkilöstä, että pitääkö tämä sanoma paikkansa. Ne Korintissa on milloin taas lähettää jokin naapuriseurakuntaan. Hei, teillä on Pekka siellä, joka oli nähnyt Jeesuksen. Koska nämä sankarit, todistajat, oli tunnettuja. Seurakunta ties, ketkä oli silminnäkijöitä. Se ei ollut sellainen salamyhkäinen joukko, vaan Jeesuksen seuraajat, ne tiesi, että Pekka siellä ja Liisa siellä oli nähnyt tämän asian. Kristian oli kuullut Jeesuksen puhuman aikoinaan siellä jossain kohtaa. Siellä oli niin paljon ihmisiä, jotka oli kohdannut Jeesuksen ihan eläviltä ja siitä ylösnouseena. Niin siellä oli niin paljon
aitoja silminnäkijöitä, ketkä kertoo saman kertomuksen. Ja arvoin, mikä hieno juttu on. Tätä on yritetty selittää pois, että Jeesuksen ylösnousemusta. Jotkut sanovat, että ehkäpä se oli hallusinaatio. Ehkä nämä oli syönyt vähän vaikka sieniä. Mutta semmoinen rohkan sana meille, että ihmiset näkee näkyjä, ihmiset näkee hallusinaatioita, me nähdään harhoja, mutta koskaan ikinä missään kohtaa on tapahtunut semmoista harhanäkyä, että oltaisiin nähty sama tapahtuma, saman asian, monta ihmistä sen samaan aikaan. 500 vahvisti sen. Ja näiden lapsi on ollut seurakunnassa, jotka on kertonut, että okei, mun vanhemmat näki sen, isä näki sen siellä. Niin se on luotettava sana siitä. Ja samalla tavalla, mikä se merkittävä siinä mun mielestä, jollain tavalla on järisyttävää. Muistatteko Raamatun kertomus evankeliumista, kun Jeesus oli tapettu? Mitä opetuslapset teki silloin, apostolit? Oliko ne rohkeita? Tai oliko ne pelokkaita? Okei, ne oli pelokkaita. Mitä rupesi tapahtumaan tämän kolmannen päivän jälkeen? Oliko ne enää niin paljon pelokkaita, tai rupesiko pikkuhiljaa tulemaan jotain rohkeutta? Pikkuhiljaa rupesi kuplimaan jotain, ne oli nähnyt ylösnouseen. Ne rupesi ymmärtämään, että hei, tämä peli ei ole ihan lopussa vielä. Ja sitten kun oli mennyt se 50 päivää, tultiin siihen rakkaaseen helluntaipäivään, Jeesus oli jo lähtenyt taivaaseen noussut. Niin vuodatettiin pyhä henki. Pyhä henki ei voinut vuodattaa seurakuntaa ennen kuin Jeesus oli lähtenyt kokonaan istumaan isän oikealle puolelle. Niin sen jälkeen vasta se rohkeus täyttikin heidät. Ne oli silminnäkijöitä, ne oli täyttynyt hengellä ja nähti julistamaan evankeliumia. Niin sen tapahtui konkreettinen muutos pelokkaista ihmisistä aikaisemmin radikaaleiksi, aktivisteiksi, jotka oli valmiit nähdä oman uskonsa takia äärettömän kovan vaivan. Mä mietin sitä sitoutumista, mitä ihmisillä tänä päivänä saattaa olla. Me voidaan valittaa erilaisia asioita, olla eri mieltä asioista, mutta miettikää vaikka Ruotsin ehkä tunnetuinta henkilöä, Greta Thunberg, joka ikinen perjantai, kun se kököttää siellä lapun kanssa ilmaston puolesta. Sato tai paistoi. Näkee vaivaa uskonsa tähden. Ja se herättää kysymystä siitä, että mikä herättää minussa vaivaa niin uskovaisena, mikä saa mun sydämen kutkuttaa, että mä näkisin saman verran vaivaa, että mä olisin joka viikko tekemässä jonkun systemaattisen jonkun jutun, että oma uskoni tulisi näkyviin koko maailmalle. Onko se ylösnousu niin vahva minussa, että mä lähden sinne näkemään vaivaa? Kun me pohditaan näitä apostoleita, näki vaivaa, ne muuttu. Niitä kiellettiin. Ne kunnioitti kyllä esivaltaa, mutta ne ei aina tehnyt sen mukaan. Te ette saa saarnaa Jeesuksesta. No, Jumalan tahto on korkeampi. Ne jatkoi kumminkin saarnaamista. Ja evankeliumi lähti leviämään. Ja mikä heidän kohtalo oli? Muistaisi kukaan kirkkohistoriasta jotain näitä varhaisen kristityn kohtaloista? Ainoa, mitä me tietää apostoleista, niin on, että Johannes, eli pisimpää, ja kaiken tradition mukaan niin jopa sai nauttia luonnollisesta kuolemasta. Eli vanhoina päivänä ehkä 90-vuotiaana ummisi silmänsä, hänet haudattiin sen jälkeen. Mutta kaikki nämä muut, Paavali oli kohdannut Messian, Jeesuksen Damoksen tiellä, hänet mestattiin, eli pääpoikki. Pietari, hänet ristiinnaulittiin, maksoi hinnan. Hän oli pelokas, hän oli se, kuka oli sitten kieltänyt Jeesuksen. Hänet ristiinnaulittiin ja hän sanoi vaan sitten, että tämä on traditio, onko se totta ja tarua, me ei tiedä. Todennäköisesti siinä on vinha perä totta ainakin. Ja hän sanoi, että ei, en kelpaa siihen, että minut ristiinnaulitaan niin kuin herrani. Mutta saatte flippaamat ylös alasin, että pää alaspäin. Ja se oli hänen tapa mennä. Joku apostoleista nyljettiin, joku ammuttiin sitten nuolilla hirveästi.
Ja aika hurjat kohtalot, mikäli heidän todistuksensa ja se, mitä ne oli kohdannut ja nähnyt, ei olisi totta. Että mitä ne olisi voittanut sillä? En olisi vaan keksinyt tarun. Joo, se Jeesus, ketä me seurattiin, niin se nousi ylös kuolleista ja ne olisi tiennyt, että se ei pidä paikkaansa. Minkä hinnan ne maksoi sillä? Niin mun mielestä sekin puoltaa aika paljon sitä, että ylösnousemiskertomus pitää paikkansa. Ja sillä on radikaali, dynamiitinomainen voima, kun se muuttaa meidän sydämen. Ja kysymys on, että mihin mennään sen kanssa. Ja mä mietin välillä noita tämän päivän marttyyreitä esimerkiksi. Jotka tänä päivänäkin oli ISIS Syyriassa, Pohjois-Korean kristityt. Niin ne on siellä sitten, että tapahtuuko Herra Jeesus Kristus sinun tahtosi, ei minun. Ja mikä voima siinä on. Joskus miettii vähän, mikä mun tasapaino uskossa on. Ja sitä kannattaa aina pohtia hirveästi. Mutta kun meillä ei ole sitä enää silminnäkijöitä, me voidaan luottaa Raamatun pyhää sanaa, niin pyhiä kirjoituksia, mitä on koostettu meille, kun se muuttaa tänäkin päivänä ihmisten elämää, kun sitä luetaan. Ja me tietää se, että yksikään ainoa kirja maailman historiassa ei ole niin monta kertaa kielletty. Niin siinä on pakko olla jotain merkittävää, mikä mullistaa ihmisen sydämiä ja kokonaisia yhteiskuntia. Ja mä mietin, että me ei enää nähdä noita, me luotaan Raamattua, mutta me voidaan saada elämänkertomuksia, mikä joku muu kertoo, mitä Jumala on tehnyt heidän elämässä. Niin sanottu todistuspuheita, mikä ruokkii meitä. Me nähdään Raamatun todistuspuheet siitä niin. Ja mä mietin sitä, kun pelokas Pietari, vähän niin kuin herkällä paikalla helluntaipäivänä, kun ne oli ollut siellä rukoilemassa täytynyt pyhällä hengellä. Hän astuu sieltä talosta ulos ja niitä pilkataan, että hei, ne on vähän niin kuin rai, alkanut aamutuimaa ja vähän ottaa liikaa vähän vinkkua. Kun ne puhuu kielillä ja muille kuulosti vähän soperukselta. Niin Pietari avaa suun ja rupeaa saarnaamaan siitä, mitä hän on nähnyt, siitä, mitä hän on kuullut, mitä jo vanhat profeetat kertoo. Hän käy koko tämän historian läpi ja se huipentuu Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman ylösnousemukseen. Hän pitää ehkä maailmanhistorian tunnetuimman legendaarisemman saarnan. Ja se on sellainen, mikä joka ikinen niin varmaan pastori tai evankelista haluaisi joskus pitää, että 3000 ihmistä tulee uskoa. Niin näin apostolien teoissa kirjoitetaan asiasta. Apostolien teot 2, jakeet 36-41. Tästä siis saa koko Israelin kansa olla varma. Jumala on tehnyt Jeesuksen Herraksi ja Messiaaksi. Tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsitte. Kuullessaan tämän kaikki tunsivat piston sydämessään. He sanovat Pietarille ja muille apostoleille, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Pietari vastasi, kääntykää ja ottakaa itse kukin kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen, jotta syntinne annettaisi anteeksi. Silloin te saatte lahjaksi pyhän hengen. Teitä tämä lupaus tarkoittaa, teitä teidän lapsianne ja myös kaikkia niitä, jotka ovat etäällä, keitä ikinä meidän Herramme Jumalamme kutsuu. Niin tuossa on jännä juttu. Jos me pohditaan Raamattua ja sitä, että miten me tullaan uskoon, tai tullaanko me uskoon, tai mennäänkö me uskoon, sitä voi pohtia vähän. Koska jollain tavalla niin kukaan ei voi tulla isän luo, jos ei isä vedä meitä puoleensa. Me tullaan jonnekin. Ja tuossa kohtaa saarnan aikana niin isä rupesi vetämään kuulijakuntaa puoleensa. Koska pyhä henki on tullut kirkastamaan Kristusta ja osoittamaan synnin. Sitä ei voi tapahtua sinussa eikä minussa ilman, että pyhä henki kohdistaa jotain meidän sydämeen, tulee pistos. Me oivalletaan, heitä on totta. Mä oon tehnyt väärin, mä oon tehnyt syntiä. Mä tarvitsen pelastajan mun tilanteeseen. Se on mitä pyhä henki tekee meissä. Ja pyhä henkihän tulee isän ja pojan lähettämänä, niin kuin me uskotaan niin kuin läntisessä kristinuskossa. Ja se, että pyhä henki rupeaa kutsumaan, aiheutti
näissä juutalaisissa kuulijoissa pistoksen sydämessään. Ja niistä useat, oli se 3000, päätti ottaa kasteen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä ja liittyy sinä päivänä seurakuntaan. Ja heidän elämässä tapahtui radikaali muutos. Varmaan sellainen muutos, mitä ne ei ole koskaan voinut ajatella. Koska tuo teksti lupasi, että jos te teette parannuksen ja menette kasteelle, että saatte Pyhän Hengen lahjan, niin jotain siinä muuttui heidän kohdallaan, kun ne olivat tehneet parannuksen, ottanut Jeesuksen vastaan ja antanut itsensä kastettavaksi. Siinä on jotain mysteeriä. Mä oon miettinyt aika usein sitä, ja sutkin kannattaa miettiä, että jos et ole vielä käynyt kasteella ja sä uskot Jeesukseen, että mitä se tarkoittaa. Mä aika usein pidetään vasta ehkä vaan symbolisena tai koetaan, että pitäisi olla tarpeeksi hyvä tai pyhä, että pystyy mennä kasteelle, että mä olisin valmis jollain tavalla. Mutta loppupäässä, että tehdä Isän vanhurskaan pyhä tahto. Jeesuskin meni kasteelle. Ja siinä on jotain, mä en tiedä mitä siinä tapahtuu, mutta siinä on jotain enemmän kuin symbolia. Että siinä on jotain mysteeriä silloin, kun me päätetään, että minä annan elämäni täysin Jumalalle. Armahda sinä minua syntistä. Ja siihen kuuluu kuuliaisuuden teot. Ja siinä on jotain mysteeriä, kun sä altistat itse siihen, että sut upotetaan myös Jumalan tahdossa. Siinä on jotain, mitä muuttaa. Omalla kohdalla, mä muistan, kun mä kävin silloin 1997 kasteella, kun mä olin uudistunut ja löytänyt, tai Herra, ehkä löysi muut pikemminkin, tai niin yksi sanoi mulle, että hei, kasteen jälkeen, se on jotain outoa, se on silmät loistaa. En mä tiedä, oliko se sitten, että mä karsastin vähän enemmän silloin kuin nykyään, mutta että jotain tapahtui muutosta ja sen mä tiedän, että se ratkaisu, mikä mä tein, johti siihen, että mä tein sen rukouksen, että johdataan mua lähetyskouluun, päädyin Suomeen ja tuli sellainen määritetty polku mun elämässä. Mutta sama me huomataan nämä 3000 henkilöä. Tuli uskoa. Ne oli yhdessä koolla. Miettikö alkuseurakunnassa, niin mietti, ne kokoontui päivittäin. Niillä oli päivittäin ja viikoittain leivän murtaminen, ehtoollinen. Ne kuunteli apostolien opetusta ja päätti elää sen mukana. Niillä varmaan oli myös aika hankaluuksia. Jos me luetaan apostolien teoja vähän eteenpäin, niin huomataan, että siellä on pieniä konflikteja tuli myös seurakunnassa ja hebrealaisten kanssa ja kreikkalaisten välillä. Mutta se muutti näitä ihmisiä ja seurakunta kasvoi ja siitä tuli vaino. Taas tuli hankala tilanne. Ja varmaan muistaa se kertomus siitä, että miten ne... Tämä on hyvä nyrkkisääntö muuta, just toivoisin tässä uudelleen sen. Pyhän Hengen kaste, apostolien 2 ja 8. Apostolien 8 ja 2. Seurakunta hajaantuu vainon takia ympäri lähiseutuja ja herätys levyytyy ympäri Lähi-Itää siinä vaiheessa. Niin se on niin mielenkiintoista, että kaikki lähti liikkeelle. Kukaan niistä jäänyt tyhjäksi. Lähti viemään sanaa, että kaikki lähti ja ne vei kertoa ilosanoman muualle. Ja mä mietin, että mitä se mun kohdalla, kun mä kohtan ilosanoman, niin onko mä viemässä ilosanomaa muille ihmisille? Tietääks kukaan ollenkaan, että mä oon uskovainen, missä mä liikun? Ja sama niin kuin pätee sun kohdalla, miettii, että okei, tietääkö mun naapurit, tietääkö mun sukulaiset, työkaverit kenties, että mä oon millään tavalla Jeesuksen oma. Näkyykö se millään tavalla? Ja se voi olla hirveän vaikeaa, koska meillähän suomalaisessa kulttuurissa on se perinteinen sääntö ollut, että mitkä asiat ei kuulu työpaikalle, politiikka ja uskonto, eikö oikein? Niistä ei missään nimessä saa puhua koskaan ikinä millään tavalla. Ja se on musta hyvä nyrkkisääntö. Mutta jokaisen nyrkkisäännön sä voit kiertää. Nyt mä kerron teille yhden salaisuuden, miten mä oon toiminut. Haluatteko kuulla? Mä kun muutin Suomeen, se oli ihan opiskeluvaiheessa. Niin mä vaan kerron, niin mä muutin Ruotsista. Okei, no miksi ihmeessä muutit Suomeen? No opiskelemaan. Mä herätin vain niissä pikkusia kysymyksiä, niitä mä ärsytän, että minkä takia opiskelemaan, mitä täällä voi opiskella, mitä ei tuolla voi. Sitten mä sanoin loppupäivässä, joo, musta olen helluntai pastori.
Ja mä yritän joka paikassa tuo pikkuhiljaa, että ihmiset tekee kysymyksiä, kysymysten kautta, mitä mä oon tehnyt. Ja sellainen perusjuttu, mikä voi auttaa teitäkin monella tavalla. No, miten viikonloppu meni? No hei, kiitos, hyvin meni, että meillä oli seurakunnan perhepäivä oli tuossa lauantaina, tosi hyvä, tosi kiva juttu. Tai oltiin sunnuntain Jumalan palveluksessa ja jollain tavalla tuntui, että Jumala puhui mulle tai antoi lohtua mun sydämeen. Sitten se voi jättää siihen. Ei tarvitse kertoa paljon enempää. Sä oot jo antanut siinä kohtaa sen sympaattisen pikkusen niin sormenjäljen jonkun elämään, että sä oot tullut jo rohkeasti kaapista ulos. Ja sillä jo voimaa ja merkitystä. Koska mä huomasin sen, kun mä aloitin opiskella aikuiskasvatustieteitä, niin mä esitin itteni siinä ekassa tapaamisessa, mistä mä oltiin niin sellainen 15 tyyppiä istutti yhdessä. Kaikki kertoi, kuka on linjalla. Ja mä olin yksi viimeisiä, niin mä sanoin, että mä opiskelin ruotsiksi tuossa Helsingin yliopistolla. Ja mä sanoin, että no, mä oon vähän tämmöinen avdankad pingstpastor. Ja siinä niitä hymyilytti ja katsoi, mikä toi tuli vähän puun takaa. Mä oon vähän nuutunut, kulahtanut helluntaipastori. Ja sitten oli okei. Ja sitten yksi proffa sanoi, hei, tosi hyvä, pidä valot kirkkana päällä. Ja sen jälkeen, kun mä olin niin avoimesti, kaikki ties kuka mä oon, vähän mun taustan, niin muutamat halusivat joskus jutella hengellisiä asioita. Eihän me voi ketään lähteä ahdistamaan ja tuputtamaan asioita. Mutta me voidaan avaa itsemme niin, että me kutsutaan ihmisen keskusteluun meidän kanssa. Ja mulla, kun olin pastorina, niin mua parilla alueella aina kutsuttava pastoriksi. Musta tuntuu, että en ei tiennyt, mikä mun nimi on. Että me voidaan avaa itsemme jollain tavalla ja olla luovia. Ja pahin asia, mitä siinä voi tapahtua, että joku tykkää, että me ollaan täysin nuijia ja idiootteja. Ei se vaarallista ole. Osittain sitähän me ollaan. Osittain me ollaan sitä. Ei pidetä itsemme ihan liika arvokkaana sillä tavalla, että me voidaan ainakaan laittaa itsemme vähän alttiiksi. Me ollaan nähty myös siinä Raamatun näin ihmisen, miten laittoi itsensä alttiiksi. Ne tehtiin ihan pelleiksi, ne vietiin jopa näille isoille sirkuksille näytökseen, ennen kuin ne syötettiin leijonille. Ja se, että jos joku katsoo vähän paheksua, niin ei se ole paha juttu. Ja mietin meidän uskovaisia siskoja ja veljiä Lähi-idässä. Nekin on viety vähän niin kuin areenalle ja rääkätty siellä, koska ne ei ole halunnut kieltää Herran miestä Kristusta. Niin siinä on jotain semmoista, mitä itse mä oon pohtinut, ja mä olin jossain vaiheessa mukana Open Doors-järjestössä mukana, että vainottujen kristittyjen asioita kävin kiertää seurakunnassa puhumassa niistä, ja se on niin isoja todistuksia, minkä se rauhan monet vainotut on kokenut. Ja monet näistä, jotka on vainon keskellä, ne kokee rauhaa Jeesuksen kanssa. Ja suuri osa näistä ihmisistä, ketkä on kokenut Jeesuksen omana pelastajana, ketkä on Lähi-idässä tai Intiassa, Meksikossa, niin ei ne koe sitä vainoa sillä tavalla, miten me täällä halutaan nähdä. Mä muistan, että mä johdin Suomen ekumenisen neuvoston kevätkokouksen. Siellä oli tosi paljon eri kirkkokuntien ihmisiä ja siellä oli ortodoksi-isiä isoin parran kanssa ja sitten oli katolisia tyyppejä oli mukana ja oli vapaakirkollisia ja luterilaisia. Ja sitten tuli tämmöinen Pakistanista oleva luterilainen pappi. Se näytti, se oli tosi vanhalta näyttikö, varmaan aika raskas elämä ollut ja hän tuli mulle juttelemaan ja jotenkin pisti sellaisen vastuuni hattu päässä ja kirkkaan siniset silmät. Ne oli semmoinen niin läpinäkyvät. Se tuli munkaan juttelemaan ja vähän kyynisen länsimaalaisen. Mä ajattelin, no, se tuli, vois sä auttaa musta. Mä ajattelin heti, että haluatko me kerätä jotain rahajuttuja, varanhankintaa, vainotulle tai mitä nyt pitäisi kiesaa. Ja se mursi mun sydämen. Tietäis mitä hän sanoi? Osaako kukaan arvaa? Mä tykkään arvauspeleistä. Rukoilla? Yes. Joo. Se sanoi vaan, muista meitä rukouksin, että ne voi palvella siellä. Ja tämä tuli sen jälkeen, kun se oli saanut, oli se päivää ennen kuulla, että viereinen seurakunta, missä hänen tuttuja oli just pommi räjähtänyt. Ylösnousemus tekee meissä ihmettä, kun me otetaan se vakavasti. Enää ei olekaan niin minun ego, mun kunnia,
vaan kuka on Jeesus mun elämässä, kuka on mun Herra ja millä hinnalla mä oon valmis menemään eteenpäin. Ja eihän me koskaan tiedä tässä nyt, että kuinka pitkälle me mennään, koska meillä on kumminkin aikaista pullamössö elämä, jos ollaan ihan rehellisiä. Ja jos joku katsoo vähän paheksunta tai sanoo jotain rumasti ja uskovasta tyhmiä, niin se on aika kevyttä loppupäässä, vaikka se ei tunnu kivalta. Mutta semmoinen jättää tämän lopussa, että pohtikaa, märehtikää, mutustelkaa sitä ajatusta, Jeesus Kristus minussa on elämä. Niin kauan kuin minussa vaan elää minä, niin se ei vie niin hyvää suuntaa. Että eletään ja ollaan Herran omia. Ja annetaan hänen rakkautensa muuttaa meitä, viedä meitä eteenpäin. Mä vaan mietin, mitä näillä varhaisilla kristityillä oli. Ja nyt ei mennä synkkiin asioihin, vaan semmoisiin voimaa, mitä heissä oli. Nyt on puhuttu liikaa, että pitää niin antaa elämänsä. Ja se ei ole aina hirveän kiva juttu, mutta mitä nyt tapahtui näille varhaisille kristityille? Ne muutti sen yhteiskunnan ihan upealla tavalla. Tiedätkö, ne vanhat roomalaiset ja kreikkalaiset, ne ei arvostanut heikkoutta millään tavalla. Mutta meidän Herra oli heikko. Annat esimerkin. Uskovaiset tuli, niitä sydän oli muuttunut. Sen sijaan, mitä roomalaiset teki, jollekin syntyi kehitysvammainen lapsi. Ne heivasi sen ulos. Ne hylkäs vammaiset. Jolle tuli ei-toivottu lapsi. Senkin ne pystyi hylkäämään millä tavalla tahansa. Ihmisen elämällä ei ollut sellaista arvoa. Joku oli köyhä, orja. Ei niillä ollut arvoa yhteiskunnan silmissä. Mutta sitten Jeesuksen ihmiset tuli sinne, niin ne adoptoi sen lapsen. Otti sen omaksi. Kasvatti sen. Ne näki sen köyhän ihmisen. Ne antoi sille ruokaa. Niiden toimintamalli oli ihan eri tapainen kuin siinä yhteiskunnassa oli ollut. Ja minkä takia ne toimii eri tavalla? Koska ylösnoust Herra oli muuttanut heidän sydämensä. Ja Pyhä Henki antoi heille viisautta, voimaa ja rakkautta toimii tavalla, mikä mullisti kaiken. Pelkässä ajatus, mitä tänä päivänä on, ja mitä ehkä seurataan, että me ollaan luovuttu kristinuskosta, yhteiskunta menee synkempää päin. Mutta mitä tänä päivänä täällä on, kun puhutaan ihmisarvoista, puhutaan siitä, että vapaudesta, puhutaan siitä, että kaikilla pitäisi olla koulutus, niin mitä näitä ei olisi ilman ylösnousemusta. Koska muutti juurien jaksaen koko tämän länsimaisen kulttuurin, mitä meillä on. Että sellaiset konseptit, mitä nyt on, ei olisi ollut ilman Jeesusta ylösnousemusta. Nyt ollaan ehkä luopumassa siitä, mutta monet niistä on vieläkin toimintamalleilla todella kristillisiä, mikä voi tuntua aika hassulta. Mutta se muutti kaiken niin syvästi. Ja mä toivon, että Jumala voi muuttaa sinua ja minua syvästi, että me voitaisiin palvella elävää Herraa tänä päivänä. Ollaan menossa parempia aikoja kohti tai pimeämpiä aikoja kohti. Loppupää sille ei mitään merkitystä, kunhan me vaelletaan Jeesuksen kanssa. Koska hänessä on se elämä, mikä vie sinut ja minut ikuisuuteen, taivaan isän luo taivaaseen. Nostaako ylös rukoillaan pikkusen ja pyydetään Jumalalta sitä, että hän voisi upottaa vielä enempi hänen sanaansa, hänen toivoaan, hänen rakkautta meidän sydämiin, että me voitaisiin rohkeammin olla hänen lapsia, nöyriä lapsia, hassuja lapsia, omia itseämme, ei mitään kopioita kenestäkään. Kiitos, kas taivaallinen Isä. Mä otan todella kiittää sua siitä, että sä annoit 2000 vuotta sitten sun oman poikasi kuolemaan meidän syntien puolesta. Ja että sä rakastit meitä ensin ja annoit Jeesuksen ja nostit hänet kuolleista, että me saataisiin hänen kauttaan elämä, Herra. Mä otan kiittää sua siitä, että sä voit tehdä tämän ylösnousemuksen, ylösvoiman meidän kohdalla konkreettisesti. Ja ennen kaikkea, että otat meistä koppia, Herra, että me voitaisiin elää tänä päivänä, ihan tänään, sun mielen mukaan, rohkeasti, olemalla sun todistajia, olla omia, ehkä omalla tavalla hassujakin yksilöitä, kun ollaan tuolla, koska et ole ketään meitä oikeasti luonut kopioksi toisistaan me ainakaan, vaan pikemminkin, että Jeesus tulisi meistä enemmän ilmi.
ja että Jeesus meidän kautta ilmestyy paremmalla tavalla, Herra. Todella pyydän sulta sitä, että osoita armoa ja rakkautta meitä kohtaan ja tee sun työtä meissä ja saata sun se työ loppuun kunkin meidän kohdalla, Herra. Että sinä päivänä, kun me astutaan sun valtakuntaas, että sä vois sanoa, että hyvä juoksu, hyvin kamppailtu elämä. Todella pyydän sulta sitä, että anna meille näkevät silmät näkemään, mitä sä haluat me nähdään täällä. Anna meille, Herra, kuulevat korvat, että me kuultais se ääni, missä me pitäisi vaikuttaa. Anna meille niitä oikeita sanoja, julistakseen evankeliumia sillä tavalla, että tämä maailma, tämä aikakaus, tämä kaupunki voisi ymmärtää sun rakkauden ja sun suuruuden ja pelastuksen sanoman, Herra. Ja anna meille alttiuden kengät, että me mentäisiin sinne, minne pitää mennä. Anna meidän kädet olla alttia tekemään sun pyhää työtä täällä näin, auttamalla köyhiä, rakentamalla elämää, Herra. Tekemään konkreettisia asioita, mutta myös hengellisiä asioita, Herra. Todella pyydetään sulta sitä, että tule Herra Jeesus ja muuta meitä, johdata meitä. Sitä me pyydetään sulta, Isä, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Armahda meitä syntisiä ja vie meitä perille. Aamen. Jumalan sana on kantava voima meidän elämässä, kun me rukoillen kuljemme ja kätemme auraan laitamme. Meidän jokaisen on hyvä panostaa seurakunnan työhön. Ja nyt oli varmaan Tiaisella näitä, voisitko sinä laittaa ne striimille, ne, mitkä oli ne kokoukset, mitä seuraavana on, niin katsotaan ne ennen kuin mä sitten jatkan tästä. Te varmaan kaikki näette ne ilman, että niitä nyt luetaan. Lasten kokous siinä ja Helena Hakkarainen Jumalan palveluksessa puhuu. Ja sitten on naisten päivät näköjään Märstassa. Kaikki terve menoa sinne myöskin ja kompressi. Siinä onkin meidän entinen pastori Sörtelien seurakunnasta, kun oltiin siinä johtamassa kokouksia. Tämmöiset oli nämä. Ja tykkäättekö, että te tunnette Jeesuksen hengen läsnäolon tässä kokouksessa? Aamen. Meillä on etuoikeus, että me vielä saamme kokoontua. Monissa kirkoissa tuolla ulkomailla on pyssymiehet odottamassa kulma siellä, että kun määrätyt ihmiset tulevat ulos, niin sitten ruvetaan ampumaan, että meillä on paljon rukousaiheita. Todella paljon rukousaiheita. Ja ennen kaikkea, että meidän tulisi aina olla valmiita rukoilemaan. Jos mä saan kertoa yhden henkilökohtaisen asian tässä, tästä meidän Aleksilta, nyt se varmaan suuttuu mulle kotona, kun mä kerron teille, mutta hän oli semmoinen 5 vanha. Ja me menimme sitten, te tiedätte varmaan, että minä en ole romani ja minun perheeni ei ole romani, vaan sitten lapset ovat romania. Ja me menimme minun kotiini ja meillä oli semmoinen iso pirtti, jonka vieremme kaikki kokoonnuttiin. Ja siinä oli myöskin yksi minun siskoni Jehovan todistaja ja hänen puolisonsa ja he istuivat kaikki siihen pöytään ja sitten mun äitini sanoi, että tämä Aleksi on kova poika rukoilemaan, että käskepäs sen rukoilla. No Aleksihan oli heti pystyssä ja nousi ylös ja sanoi, joo, rukoillaan. Ja mä en tiedä, kukaan ei ollut sanonut hänelle mitään mun siskosta, se on Jehovan todistaja tai mitään muutakaan, mutta hän kummasti rupesi katsomaan mun siskoa, että täti, panepas ne kädet nyt ristiin. Täti pani, mutta hyvin vaikeasti. Ja siinä hetkessä me yritettiin kaikki pitää nauria ja pidettiinkin nauru niin kauan, kun hän sanoi niin ja aamen, mutta kun hän aloitti rukouksen, hän sanoi, Herra,
Siunaa tätä romanikansaa edessäsi. Hänellä oli jo silloin romanikansan hyvinvointi mielessä, mutta hän ei ymmärtänyt, että ainoa romani sillä hetkellä oli hän itse ja hänen veljensä. Mutta siitä se alkoi. Ja kun me annetaan meidän lapsille aikaa pienenä ja viedään niitä kokouksiin, niin siinä varmasti tulee. Meillähän oli ja tuo Eija ja Lauri muistavat, kun Leppilän Mairan tytöt istu toisella puolella ja meidän pojat istu toisella puolella. Ja kun sitten mentiin kirkosta alas, kirkon menot loppu, niin Aleksi sanoi keskellä kirkon portaita, että Jallu, pitääkö meidän mennä nyt nurkkaan vai ollaanko me oltu keltisti? Koko kirkko nauroi. Hän oli ollut tosi kiltisti ja muuten, mutta se mikä siinä oli, että ei kukaan ollut uhannut sillä nurkalla, kun he olivat kiltisti. Mutta joskus sanottiin, että mut sitten pitää olla kiltisti tai pitää mennä nurkkaan. Mutta silloin istuttiin kokouksessa. Lapset istu ja ne kuunteli. Ja sieltä tuli kantava Jumalan voima. Nyt me saamme sitten... Oliko teillä vielä tässä loppuun laulua, ja jos joku haluaa sitten esirukousta, niin voi tulla tänne eteen, ja täällä on seurakunnan vanhemmistoa ja muita, niin, jotka voivat rukoilla. Ja sen jälkeen sitten, kun he ovat laulaneet ja olemme tässä hiljentyneet hetkeksi, niin on seurakunnan kokous. Myöskin niille, jotka ehkä eivät vielä kuulu seurakuntaan, mutta ovat seurakuntatyössä mukana, niin kaikki saatte jäädä tähän kokoukseen. Kiitos Janne. Kiitos 4 Korhosta. Taivaan Isä teitä siunatkoon. Ja kiitos soittajalle siellä. Ja me oikein siunataan Jeesuksen nimessä rukoillaan tässä vielä ennen kuin ruvetaan laulamaan. Ja sitten laulun aikana voitte käydä esirukouksessa, jos on tarvetta. Me kiitämme sinua, Herra, siitä, että sinä olet käyttänyt Jannea täällä ja sinä olet käyttänyt meidän laulajia ja soittajia. Sinä olet, Herra, käyttänyt seurakuntaa, Herra. Käytä ja laske Pyhän Henkesi voima niin valtavana tämän seurakunnan keskelle, että Herra, täällä tapahtuu ihmeitä ilman määrää ja me saamme iloita ja riemuita siitä, että sinä olet meidän kanssamme. Sinä olet Henkesi voimalla läsnä. Sinä lohdutat silloin, kun on surua. Sinä virvoitat silloin, kun on murhetta. Sinä annat voimaa silloin, kun on sairautta. Isä Jeesuksen nimessä ja maahanvuotannessa veressä me jätämme teidät kaikki Jumalan pojan veren alle ja hänen hyvään hoitonsa. Kiitos Isä Kallis kaikesta mitä olet tehnyt ja tulet tekemään. Jeesus teitä siunatkoon, tähän lauluun lopetetaan ja jatketaan seurakuntakokouksesta. Olkaa hyvät ja alkakaa laulamaan, tulkaa rukoukseen.